we have. Roope, Alpeen ja Peitakana, tuossa takana, millaista on fixed matchin jälkeen joukkueen voitettua tiukan pelin? No pakko olla tyytyväinen, että alku oli aika vaikeat meiltä, mutta saatiin koottua itsemme ja hoidettu homma koti hienosti, että voitto on aina tärkeä ja tästä on hyvä lähteä sitten eteenpäin. Kahdessa viime pelissä Sveitsi ja Alpeen pelissä alut on näyttänyt hieman takkosia Suomelle, mistä tämä johtuu? Vaikea sanoa, että sitä pitää miettiä joukkueen kesken, mutta niin koitetaan parantaa, että on pakko parantaa. Ensi peli on taas Puola vastas, että siinä on pakko olla hereillä alusta. Joo, mainitsit just tänään 19 pistettä. Heitot näytti joukkueen vaikka mukavasti sinulta tänään. No joo, pojat pisti pallon vapaisiin paikkoihin, niin pallo ilmaan vai? Tänään meni. Ja minkälainen vastuja Albania oli tänään? Viimeksi pelaajat sanoi, että Sveitsi ja Albania pelaa ehkä vähän hidasta peliä ja se ei välttämättä sovi Suomelle. Oliko tämmöinen peli tänään sun mielestä vai? Joo, että Sveitsi ja Albania lähti peli tosi hyvin ja kovalla itseluottamuksella. Ei saatu oikein koneet käyntiin aluksi. Ja ne pelasi hidasta musta peliä, niin me ehkä vähän mentiin siihen mukaan, mutta niin saatiin koottua itsemme onneksi. Ja Albania on hyvä joukko, ei pidä ikinä aliarvoida, että kaikki tässä loukkuissa on hyviä joukkoja. Mutta hyvä näin. Nyt kahden vähän helpomman vastustajan jälkeen tuo 2000-luvun peli Puola tulee aivan varmasti tosi kovaa koti huomenna tai ensi viikon aikana Helsingissä, että siihen pitää olla varmaan eri tavalla tähän peliin. Kyllä, että Puola otti kovan voiton Belgiasta ja on varmaan nälkäinen joukkue, että me voittiin 2-pinnan ne vieraiset, että ne haluaa ottaa kanssa voito Suomesta. On Albanian peli takana, millaista on fiiliksen matsin jälkeen voitettu ottelu? Joo, meillä oli tosi rankka toi matkustuspäivä tosiaan. Kesti vähän aikaa saada jalkoja auki ja Albania oli hyvin mukaan siinä alussa, mutta kyllä me jaksetaan pelaa omaa tahtia pelit loppuun, niin kyllä se on vaikea pelaa meidän vauhdilla. Ja viime viikolla Sveitsissä pelaajat sanoivat, että Sveitsi ja Albania saattaa olla joukkoja, jotka hidastaa peliä ja semmoinen ei välttämättä Suomelle mukavaa. Ja oliko tämmöinen vastuuteen tänään sun mielestä? Joo, niin, nimenomaan just, että ne hidastaa peliä ja ei saa niinku lähteä siihen mukaan. Pitää pelaa omaa peliä vaan työntää ja pelaa tosi nopeasti vaan ja jaksaa ja vaan niinku juosta niinku jalat alta. Itselläs heitot huppas aika mukaisesti tänään, toista vähän yli 20 pistettä siellä. Joo, että kaverit löysi, mä laitoin sisään. Ja tämän jälkeen nyt on tosiaan kaksi ehkä ennakolta helpon vastaaja Sveitsi ja Albania, vaikka ei olekaan pannut Suomen mukavaa pelityyliin. Viikolla tulee vastaan Puola, joka on sisuntunut ja pelaa aika hyvin toisella puolella karsintoja. Joo, totta kai, että Puola on kova vastustaja, että toivotaan täyttä tupaa jäähalliin. Sitten tulee varmasti kova matsi, että meillä on vähän, siinä on vähän kaksi eri tyylilajia. Puola tykkää pelaa vähän hitaammin ja korjalle, mutta me taas juostaa enemmän, ehkä heitetään enemmän kolmoseen. Tulee ihan varmasti hyvä matsi ja mä oon ihan varma, että Puola lähtee hyvällä asenteella, kun me käytiin varastaa siellä yksi voitto. Ja nyt kahden pitkän matkan jälkeen päästään kotiin ja varmaan hautaan hyvä voitto kotona ja saadaan helpompi matkustuspäivä kanssa. Joo, nyt on tosi tärkeä niin saada kroppa kuntoon. Tässä on aika lyhyt palautus, kun on seuraava peli keskiviikkona. Että kropat kuntoon ja valmiin pelaa. Sean, Finland played against Albania and Tirana today. Slow start to the game, but a comfortable win in end of the first game. Yeah, it was a slow start, but with our game style, we just have to make sure that we play 40 minutes. And you know, even if the team sticks with us for the first two quarters, we just have to make sure we play with a fast pace. So, you know, we just tired them to the end, and you know, then strike in the third or fourth. And you've played Albania and Switzerland, two of the weaker teams in the group, but now you have to change your game style for the next opponent, Poland, one of the big teams in your group. Yeah, I think it is important for us, you know, when we play against, even if the opponent is, you know, weaker on paper, that we play with our own pace and, you know, the same game style and, you know, not get dragged into a slower tempo game. And I think we'll just try to play the same way against Poland. And one thing that many teams and committees say that Finland's strength is their rotation. And today, once again, a new guy stepped up, Robert Hanen, almost 20 points, his own record. So is that something that the team knows that they can rely on different players every night? Of course, you know, and, you know, that's the strength of our team. Guys come out and they're ready to play. You know, Robert came in. He wasn't even in the lineup, you know, a couple of games ago. He comes in now, just second half, and just on fire. And after a couple of really long travels, team gets to go home comforts, always nice playing for the home fans. Yeah, it is. It's going to be a nice trip home, and it's going to be a tough game against Poland, and we hope our fans are ready for a show. And is there going to be any extra pressure because the team knows that with one win against Poland during this week,
they qualified for Eurobasket? You know, all the games are the same. You know, we play one game at a time. We try to win every game we play.